niin. Ollaan päästy taas kaivurilla, löytyi se jo ongelmia vähän. Otettiin rasvat telasta pois ja ei mennytkään enää sen jälkeen rasvaa. En tiedä, oliko siellä nipas jotakin tuota niin paskaa vai mikä, oliko se kuula jäänyt jotenkin jumihin. Pursus vain ohitteihin. Sain sitten yksi päivä sen kuitenkin rasvat laitettua, mutta tuota niin sitten tarpeeksi oli vain yksi tuupillinen rasva ja se ei riittänyt. Tää vaan hivenen meni vielä silloinkin hutiin. Sitten vaihdettiin tuota niin rasvapressiin se pää, niin rupee se rasva menemään oikeahan paikkaan kaikki. Nyt tulin tosiaan lauantai-päivän viettoon hakkaamaan tämän loppuun. Tässä nyt ei enää montaa tuntia mene. Tänne tein tällaisen komian kääntölenkin. Ja vähän tuota niin risusavottaakin tein, niin oli sen verran tihiä ja aluspuustua tässä niin kuin kuvassa näkyy. Taidan tietää seuraavan risusavottapaikka. Tuoskin kauan aikaa napsuttelin noita pieniä puita pois. Mutta tuota niin. Tämä tosiaan hakataan motolla tämä alue jo tästä muutaman vuoden sisällä todennäköisesti. Tai harvennetahan ja sillä tänne olisi hyvä tulla risusavottaakin tekemään, niin ei haittaa motokuskia sitten sekin. Tietää, kun ei itse jonkin verran hakannut, niin aluspuut on ilikeitä. Hämää vain paljon sitä, että minkä tihuuseksi jättää mettä, että paljonko sieltä ottaa puuta pois. Tuoskin on joku kuusi kallalla, pitäisi kuittaa ottaa sekin sieltä pois. Tästä tosiaan vielä tuonne vasemmalle lähdetään, kun tuosta ylämäestä on niin hankala kääntyä ainakin kuoriman kanssa. Niin sillä tein kääntöpaikan tänne, että saat täältä alhaalta lähteä kääntymään vasemmalle. Tarvittiin tuolta mäen myöntäisesti loivahan mäkeen kääntyä vielä oikealle, joka kääntyy hievenee ylhäänpäinkin vielä. Mutta tänään tosiaan saadaan todennäköisesti tämä valmiiksi, että rupeaa olemaan aivan hyvällä mallilla. Ajattelin tästä tällaisen pienen videon pätkän kuvata tosiaan. Koivuvärkit mä tein tosiaan itselle klapiiksi ja sitä räpää. Tähän muuta. Niin, sellaista oli mielen päällä, että jos tästä tekisi jonkinlaista kustannusarviovideota, niin että kuinka paljon tästä jää käteen, kun itse hakkaa. Mä en muistanut vain ottaa kaivurin tuntia taaskaan ylähän, niin vähän häjy nää, että paljonko tänne koneeseen on tullut tuntia. Pitää katsoa, jos mulla on johonkin videosta tässä kuvassa tuota, niin näkyis tunnit vähän ennen tätä harvennusta. Ei kun itse asiassa näkyyhän se siinä, kun mä kuvasin silloin, kun mä aloitin hakkaamaan, mä kuvasin heti YouTubeen videota, niin siitähän mä saan tunnit katsottua. Niin, tosiaan jos jotenkin kustannusarviovideota tekis tästä ja paljonko täältä nyt sitten tulipuuta, ei se niin salaista tietoa ainakaan meidän mielestä ole, että se voisi olla aivan mielenkiintoinen video aihe. Vai mitä ootte mieltä? Eikä, et sinä laitahan tuota niin tilaten kanava ja tykkää videosta ja kommentoi, jos haluaa sitten sitä kustannusarviovideota. Meni on aivan sanatkin sekaisin. Laittakaa tosiaan jotakin kommenttia, jos sellainen video kiinnostaa. Ja nähdään taas ensi videot merkeissä. Se on siihen asti. Morjens!